No hei, tässä lähdetään nyt katsomaan, millä tavalla tuonne vuosiluokkaryhmien oppimistiloihin voidaan tehdä iPadin Wordillä tiedosto. Tässä näkyy opettajan näkymä, eli täällä on tuo luokka. Mennään tässä nelosluokan juttuihin. Klikataan tuo tiedostot auki, niin näkyy tässä vähän selkeämmin lukuvuosikansio, tuolta Tainan kansio ja tässä nyt näkyy Tainaopettajan oppilaat. Ja tällä kertaa tutkitaan Teppo Testerin näkökulmasta, että millä tavalla äidinkieleen lähdetään tekemään kirjoitelma. Eli se tulee sitten tänne kirjoitelmat kansioon. Tässä teppotesteri käyttää nyt sitten iPadia tuon kirjoituksen tekemiseen. Eli ensin oppilas käynnistää tuon Wordin ja sitten kirjautuu sisään. Tuohon sähköposti osoite ja seuraava Ja nyt vielä sähköpostiosoite uudelleen ja sitten salasana niin päästään oikeaan paikkaan. Ja tällä tavalla nyt on kirjattu sisään ja aloitetaan tyhjä asiakirja. Ja kirjoitetaan kirjoitelma Ja työn tallennus menee niin, että tuosta vasemman yläkulman toinen painike painetaan. Annetaan olla tuo automaattinen tallennus, laitetaan tuosta nimi. Ja nyt täällä ei näy muita vaihtoehtoja kuin tuo OneDrive, eli ei löydy sivustoja, joten lisätään sijainti. Ja tästä alhaalta otetaan tämä SharePoint-sivuston URL-osoite. Täpätään siitä. Ja laitetaan tähän nyt se koulun sivuston osoite. Sen voisi käydä leikepöydältä hakemassa tai sitten sillä tavalla, että opettaja on kirjoittanut sen jonnekin ylös ja se vaan tähän kirjoitetaan. Ja sitten seuraava. Ja tällä tavalla nyt päästään valitsemaan tuolta tuo tiedostot. Ja siellä on tuo kuluva lukuvuosi. Oma luokka 4a. Ja täältä nyt sitten oppilas valitsee oman kansionsa. Tässä tapauksessa opettaja on päätynyt laittamaan jokaiselle oppilaalle omaan kansion, jonka sisällä oppilaat sitten työskentelee. Eli Teppo Testeri menee tuonne. Aiheena oli äidinkieli. Ja kirjoitelmat Ja tänne se Teppo sen nyt tallentaa, eli painetaan tuosta tallenna. Ja työ on tallessa. Poistuminen tapahtuu tuolta vasemman yläkulman ensimmäisestä painikkeesta. Ja nyt vielä kannattaa varmistaa tuo uloskirjautuminen, vaikka näyttää siltä kyllä, että tämä jo nykyisin kirjautuu ulos ihan sillä kun tuon ohjelman lopettaa, mutta tehdään varalta. Eli täpätään tuo oma tili ja kirjaudu ulos. Varmistetaan vielä. Ja nyt voidaan sulkea Word. Nyt jatkossa kun tuonne mennään, niin tuota sivustoon kirjautumista ei tarvitse enää tehdä. Eli nyt seuraavana päivänä, jos Teppo menee jatkamaan työtä, hän käynnistää Wordin, valitsee kirjaudu, laittaa oman tunnuksensa, seuraava, sitten vielä tunnuksen salasanaa. Ja kirjautuu sisään. Ja nyt valitaan tuolta Avaa. Ja se meneekin automaattisesti sinne, missä sitä viimeksi on käytetty. Eli tästä saadaan työ auki. Ja huomataan, että tuossa täytyy tuo muokkaus ottaa vielä aktiiviseksi, jotta päästään jatkamaan kirjoittamista. Ja tallennus menee nyt automaattisesti, eli poistuminen taas tuolta vasemman yläkulman painikkeesta. Ja vilkastaan vielä tuota opettajan näkymää. Otetaan tuo selain tuohon. Nelosluokka. Avataan tiedostot tuohon vähän isommalle, niin näkyy paremmin. Haetaan oppilaan kansio. Ja aine oli äidinkieli. Ja kirjoitelmat. Ja siellä se oppilaan kirjoittama talvitarina nyt on.